Morppa sanoo Norppa. Morjes kaikki, tässä Ville. Me eletään parhaillaan pandemian aiheuttamaa poikkeusaikaa. Historian näkökulmasta tämä aika ei kuitenkaan ole poikkeuksellinen. Erilaisia tautiepidemioita ja pandemioita on levinnyt ihmisten parissa ainakin siitä lähtien, kun ihmiset alkoi viljellä maata ja kasvattaa karjaa. Epidemia tarkoittaa semmoista tilannetta, jossa joku tartuntatauti esiintyy poikkeuksellisen isolla osalla jonkun tietyn alueen väestöstä. Pandemia puolestaan on semmoinen epidemia, joka on levinnyt ihan maailmanlaajuiseksi. Tällä videolla me käydäänkin läpi 10 historian pahinta kulkutautia listattuna sen perusteella, montako ihmistä on menettänyt henkensä tämän taudin takia. Tämän listan järjestys perustuu parhaaseen mun löytämään tietoon. On kuitenkin niin, että pari tällä listalla olevista taudeista jyllää edelleen ja historialliset arviot kuolinmääristä on aika vaikeita tehdä ja ne voi tarkentua, joten tää lista ei ole mikään lopullinen totuus. Mutta eiköhän me katsota läpi 10 historian pahinta tautiepidemiaa. Pilkkukuume tai oikeastaan pilkkukuumeet on sellaisia tauteja, jonka aiheuttajana toimii niin sanottu riketsiabakteeri. Se voi tarttua ihmisiin nivelijalkaisista, esimerkiksi täistä, punkeista tai kirpuista. Pilkkukuume aiheuttaa ihmisessä korkeaa kuumetta, pään särkyä, lihaskipuja, ihottumaa ja hoitamattomana kuoleman. Nykyään tätä tautia voidaan antibioottien ansiosta hoitaa tosi tehokkaasti, mutta satojen vuosien ajan se levisi eri paikoissa epidemian lailla, varsinkin eri maiden armeijoiden parissa. Erityisesti ensimmäisen maailmansodan jälkeen Venäjällä puhkesi pahin tunnettu pilkkukuumeepidemia, jossa sairastui arviolta 25 miljoonaa ihmistä ja kuoli noin 2-3 miljoonaa tyyppiä. Tämän epidemian kai jälkeen pilkkukuume ei varsinaisesti kadonnut mihinkään, vaan esimerkiksi toisen maailmansodan aikana se oli aktiivinen osapuoli, johon kuoli satoja tuhansia sotilaita, vankeja ja siviilejä eri maissa. COVID-19 ei esittelyjä kaipaa. Se on parhaillaan käynnissä oleva pandemia, joka ei vielä vähän aikaa sitten olisi yltänyt tälle listalle. Tällä hetkellä se sijoittuu kuitenkin kuolemien perusteella sijalle 9. COVID-19 on lyhenne sanoista Coronavirus Disease 2019. Taudin aiheuttaja on koronaviruksiin kuuluva SARS-CoV-2-virus, joka eristettiin ensimmäistä kertaa Kiinan Wuhanissa 7. tammikuuta 2020. Ensimmäinen tunnettu tämän viruksen aiheuttama keuhkokuumetapaus ilmeni 17. marraskuuta 55-vuotiaalla miehellä. Kun sitten joulukuussa alkoi ilmetä lisää tartuntoja eräällä meren eläviä myyvällä torilla, viranomaisten ja tutkijoiden kiinnostus heräsi. Tämä virus on 7. tunnettu ihmisiin tarttunut koronavirus ja se levisi ihmisiin todennäköisesti alun perin lepakoista. Ihmisten välillä tämä virus leviää räjähdysmäisen nopeasti erityisesti pisaratartuntana esimerkiksi yskiessä tai toista koskettaessa. Globaalissa maailmassa ihmisten liikkuessa tämä tällainen virus levisi räjähdysmäisesti käytännössä jokaiseen maailmankolkkaan. Tilanne on edelleen vakava, mutta nyt 2021 uusien rokotteiden ja tiukkojen toimivien koronarajoitusten ansiosta meillä ihmisillä on herännyt varovaista toiveikkuutta. Iso rokko on variolaviruksen aiheuttama tappava tauti, joka on antiikin ajoista saakka ollut ihmiskunnan vitsauksena. 80-luvulta lähtien se on kuitenkin rokotteiden ansiosta saatu hävitettyä maailmasta kokonaan. Isorokkovirusta on olemassa enää vain 2 korkean turvaluokituksen tutkimuslaboratoriossa Yhdysvalloissa ja Venäjällä. Meksikossa ja Amerikoissa ylipäänsä isorokko oli 1500-luvulle asti tuntematon sairaus.
sairaus, kunnes eurooppalaiset kolonialistit toivat tämän taudin uuteen maailmaan. Erityisesti Meksikossa tämä oli tuhoisaa, kun vuonna 1519 maahan tuotu iso rokko kasvoi räjähdysmäiseksi epidemiaksi vuonna 1520. Iso rokko tappoi yli 30% Meksikon väestöstä, eli noin 8 miljoonaa ihmistä. Tämä iso rokko epidemia yhdessä muiden tartuntatautien kanssa oli yksi merkittävimmistä syistä siihen, että kerran kukoistava asteekki valtakunta tuhoutui kokonaan. Muinaisessa Roomassa levisi vuosina 165-180 aggressiivinen kulkutauti, joka tunnetaan nykyään nimellä Antoninuksen rutto. Tämä epidemia on nimetty silloisen keisari Marcus Aurelius Antoninuksen mukaan, joka ilmeisesti kuoli kyseiseen tautiin. Vaikka sitä kutsutaan rutoksi, niin ei ole mitenkään selvää, että mikä tämä tauti oikeasti oli. Tutkijat on päätynyt siihen, että tämä tauti hyvin todennäköisesti oli iso rokko tai tuhkarokko. Ilmeisesti tämä tauti oli kulkeutunut Rooman valtakuntaan ja Välimeren seuduille sotilaiden mukana, jotka oli palannut sotaretkiltä Lähi-idästä. Tästä taudista on säilynyt monia kuvauksia aikalaislähteissä ja taiteessa. Esimerkiksi tuolloin elänyt kreikkalainen lääkäri Galenos kirjoitti, että tämän taudin oireisiin kuului erityisesti kuume, ripuli, oksentelu, jano, kaulan turpoaminen ja yskiminen. Galenos kuvaili, että jos ihminen selviää tästä taudista, se kestää noin 2 viikkoa ja sen jälkeen ihmiselle tulee immuniteetti. Kuitenkaan moni, joka tähän tautiin sairastuu, ei selvinnyt hengissä. On arvioitu, että Antoninuksen ruttoon olisi kuollut noin 5-10 miljoonaa ihmistä muinaisen Välimeren alueella. Se ei vielä riittänyt, että eurooppalainen isorokko tuhos meksikolaisia 1500-luvun alkupuolella, vaan heitä kohtasi pian vielä toinenkin isompi epidemia. Vuonna 1545 Meksikossa puhkesi tautiepidemia, jolle asteekit antoivat nimeksi Cocolitzli, joka tarkoittaa suomeksi tuholainen. Cocolitzli oli salaperäinen tauti, joka levisi nopeasti ja joka aiheutti ihmisessä korkeaa kuumetta, veren vuotoa ja pahimmillaan kuoleman. 1500-luvun mittaan tähän mystiseen tautiin kuoli pahimpien arvioiden mukaan yli 17 miljoonaa meksikolaista. Jälkeenpäin tutkijat on arvioinut, että tämä Cocolitzli-tauti oli todennäköisesti jonkun kotoperäisen viruksen aiheuttama verenvuotokuume. Tätä tilannetta on edelleen todennäköisesti pahentanut levinnyt salmonella-bakteeri, historiallisen paha kuivuus ja espanjalaisten vallottajien mukanaan tuoma kaos. Yksi historian pahimmista kulkutaudeista on ehdottomasti ollut rutto. Kolmanneksi pahin ruttoaalto oli kaikista viimeisin ruttopandemia, joka koetteli maailmaa 1850-luvulta aina 1900-luvun puoleen väliin asti. Puhutaan siis hyvin tuoreesta ruttopandemiasta. Se oli paisen rutto, joka alkoi Kiinassa Yunnanin maakunnassa vuonna 1855. Kun tämä tauti käynnistyi, niin ruton aiheuttajaa ei vielä tunnettu. Pandemian aikana tutkijat kuitenkin selvitti, että tätä paisen ruttoa aiheuttaa Yersinia pestis-niminen bakteeri, joka tarttuu ihmiseen kirpusta. Tätä tautia esiintyy tyypillisesti jyrsijöillä, mutta se voi tarttua myös ihmiseen kirpun puremasta tai jos ihminen käsittelee infektoitunutta eläintä. Kolmannen ruttopandemian aikana tämä sairaus lähti leviämään Kiinasta kauppareittejä pitkin ensin ympäri Aasiaa, mutta pian kaikkien maanosien suuriin satamakaupunkeihin. Erityisesti höyrylaivojen mukana kulkeneet rotat ja niiden kirput levitti tätä tautia. Kolmas ruttoepidemia jylläs Euroopassa about 100 vuotta ja sitten 40-luvun mittaan se katosi, kun hygienia alkoi parantua ja tätä tautia opittiin muutenkin ehkäisemään. Nykyään antibioottien keksimisen ansiosta ruttoa on hyvin helppo hoitaa. Edelleenkään rutto ei kuitenkaan ole kadonnut maailmasta, vaan sitä esiintyy erityisesti Madagaskarissa, Kongon demokraattisessa
Suomessa, tasavallassa ja Perussa. 210-luvulla ruttoon onkin sairastunut joitain tuhansia ihmisiä ja siihen on kuollut joitain satoja ihmisiä. Toinen tämän listan edelleen käynnissä oleva pandemia on HIV-pandemia. AIDS-tauti eli ihmisen immuunikatotauti raportoitiin ensimmäistä kertaa vuonna 1981 Yhdysvalloissa ja pian sen aiheuttajaksi tunnistettiin niin sanottu HIV-virus. Kun tämän viruksen perimää analysoitiin, huomattiin, että HIV-virus on syntynyt muuntumalla simpanssin immuunikatoviruksesta eli SI-viruksesta. Tämä on tapahtunut joskus 1900-luvun alkupuolella keskisessä Afrikassa. Muuntuessaan tämä virus on saanut kyvyn tarttua ihmisiin ja ihmisistä toisiin. Erityisesti metsissä työskentely, metsästys ja jopa simpanssien käyttö ravintona on saanut tämän viruksen siirtymään ja tarttumaan ihmiseen. Tämä HIV-virus levisi hyvin nopeasti ihmisestä toiseen, erityisesti seksin ja huumeruiskujen välityksellä 80-luvulta eteenpäin. AIDS-tauti levisi nopeaa maailmassa ja ensimmäistä kertaa sitä huomattiin myös meillä Suomessa jo 80-luvun alkupuolella. Viimeisten vuosikymmenten aikana tämä HIV-virus on aiheuttanut yli 35 miljoonan ihmisen kuoleman. Hyvä uutinen on se, että 2010-luvulla tämä pandemia ei kuitenkaan ole enää laajentunut, vaan aktiiviset torjuntatoimet on saanut aikaan sen, että uusien tartuntojen ja kuolemien määrä on lähtenyt laskuun. Ensimmäinen paiserruton aiheuttama pandemia maailmassa oli niin sanottu Justinianuksen rutto, joka riehui Bysantissa 500-700-lukujen aikana. Myös tämä ruttoaalto sai alkunsa todennäköisesti Kiinasta ja saapui Punaisen meren kauppalaivojen mukana Egyptiin ja sieltä eteenpäin erityisesti Konstantinopoliin eli Bysantin pääkaupunkiin. Konstantinopoli oli aikansa mahtava metropoli, jossa koettiin ensimmäinen iso rutto. Aalto vuonna 542 keisari Justinianuksen aikana. Tästä tuli myös tälle ruttopandemialle nimi. Muun muassa bysanttilainen historioitsija Prokopios on teksteissään kuvannut ruton aiheuttamia kauhuja Konstantinopolissa ja väittänyt, että rutto surmasi pahimmillaan tuhansia kaupunkilaisia päivässä. Prokopioksen mukaan ruumiita tuli niin paljon, että joukkohaudatkaan eivät riittäneet ja ruumiskasoja oli siellä täällä. Kaos ja nälänhätä oli kaupungissa kovaa. Justinianuksen ruton kuolinmääriä, kuten muidenkaan historiallisten epidemioiden kuolinmääriä, ei ole ihan helppo arvioida, mutta todennäköisesti siihen menehtyi ihmisiä jotain 15 ja 100 miljoonan väliltä, eli noin 25-60% silloisen Euroopan väestöstä. Noin 100 vuotta sitten maailmaa runteli historian toiseksi pahin tautiepidemia ja kaikkien aikojen pahin influenssapandemia eli Espanjan tauti. Ensimmäiset Espanjan tautitapaukset ilmeni Yhdysvaltojen sotaleirillä Kansasissa maaliskuussa vuonna 1918, mutta tieto näistä tapauksista ei tullut sotasensuurin takia julkisuuteen. Tämä tauti ehti rauhassa levitä julkisuudesta salassa sotapropagandan takia. Vasta sitten, kun tätä tautia havaittiin neutraalissa Espanjassa, niin sanomalehdet alkoi raportoida siitä vapaasti ja laajasti, ja tämä maailmanlaajuinen pandemia sai nimensä Espanjan mukaan. Espanjan tauti on siis aika harhaanjohtava nimi. Tämän taudin aiheutti tappava influenssa-A-viruksen alatyyppi H1N1. Tämä influenssa levisi maailmassa neljänä eri aaltona, ja se tappoi erityisesti parhaassa työiässä olevia 20-40-vuotiaita aikuisia. Siis vanhuksiin ja lapsiin se ei iskenyt niin pahasti. Tämä influenssa joidenkin arvioiden mukaan tartutti noin kolmasosan maailman väestöstä ja ainoastaan murto-osa näistä sairastuneista kuoli, mutta silti siihen kuoli arviolta noin 30-100 miljoonaa ihmistä maailmassa. Suomalaisia Espanjan tautiin kuoli noin 20 000. Nykypäivän näkökulmasta mielenkiintoista on, että Espanjan taudin leviäminen
leviämistä ehkäistiin aika lailla samanlaisilla keinoilla kuin koronaa ehkäistään nykyään, eli hyvin tiukilla matkustus- ja kokoontumisrajoituksilla. Luvun alkupuoliskolla Euroopassa jyllännyt musta surma on historian pahin tunnettu pandemia. Se oli Justinianuksen ruton jälkeen toinen laajempi paiseruttopandemia. Siihen kuoli vähintään kolmasosa, mutta pahimpien arvioiden mukaan pitkästi yli puolet koko Euroopan väestöstä. Puhutaan 100-200 miljoonasta ihmisestä. Tämä nimitys musta surma tulee siitä, että rutto aiheuttaa ihmisen iholle verenpurkaumia, jotka on mustan värisiä. Jos mustan surman merkitystä miettii historian näkökulmasta, niin sen jäljet Eurooppaan on ollut aivan lähtemättömät. Se oli tosi iso sosiaalinen ja taloudellinen katastrofi. Euroopan talous taantui tosi pahasti. Monet seudut ja alueet autioitui kokonaan ihmisistä. Sen jälkeen terveydenhoidollisia toimenpiteitä alettiin Euroopassa kehitellä toden teolla ja kaikkialla Euroopan taiteessa ja kirjallisuudessa on viittauksia mustaan surmaan vielä kauan itse taudin jälkeenkin. Yksi mielenkiintoinen esimerkki on tämä maalaus, jossa mies pelaa shakkia mustaa surmaa vastaan. Tämä maalaus löytyy Täbyn kirkosta Ruotsista ja se on peräisin noin vuodelta 1480. Ajan henkeen sopien mustaa surmaa selitettiin myös aika uskonnollisesti. Jotkut oli sitä mieltä, että musta surma on Jumalan rangaistus ihmisille, ja jotkut salaliittoteoreetikot syytti juutalaisia, jotka oli mukamas myrkyttäneet kaivoja ja siten aiheuttaneet tämän tautiepidemian. Eli myös silloin keksittiin tämmöisiä hulluja salaliittoteorioita tämän epidemian keskellä, ja sen takia antisemitismi vahvistui merkittävästi Euroopassa. Alright, tässä tuli 10 historian pahinta tautiepidemiaa ja pandemiaa. Miltä tämä lista kuulosti sun mielestä? Mitä ajatuksia tai tunteita nämä jutut herätti sussa? Haluatko sä lisätä jotain juttuja näistä epidemioista, mitä mä en kertonut, tai haluatko sä muuten vaan kertoa jotain mielenkiintoista tähän aiheeseen liittyvää? Heitä kommenttia tuohon kommenttikenttään, niin käydään siellä yhdessä keskustelua tästä mielenkiintoisesta aiheesta. Niin kuin sanottu, me eletään tälläkin hetkellä vakavaa pandemian aiheuttamaa poikkeusaikaa, eli muistetaanpa se ja noudatetaan virallisia ohjeita, rajoituksia, hygieniaa, pidetään maskeja, otetaan rokotukset, pidetään sosiaalista eristäytyneisyyttä ja niin edelleen. Nyt näyttää jo ihan toiveikkaalta, kyllä me tää yhdessä päihitetään. Mutta jos sä tykkäsit tämänkertaisesta kymppilistasta, niin paina ihmeessä peukkua pystyy, niin mä näen, että tämän tyyppisiä videoita halutaan jatkossakin lisää. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.